Mä oon Hanna Kulliksen ja mä oon matkalla mun ystävän Ville Arposen luokse. Tehdään pastaa Adidas-heimolaisille ja jutellaan vähän kuulumisia läpi. Moikka! Moi! Tervetuloa! Kiitos kutsusta. Käy sisään. Siis tää on hurjaa, että me ollaan tunnettu mitä 3 vuotta. 3 vuotta, Mä en ole joo. vielä käynyt täällä. Hei, tulipahan tääkin asia korjattua. Ihana keittiö. Tää on tämmönen, jos mietitään vähän niin kuin meidän alakerran olohuone. No niin. Hei, Hei, viiniä. mahtavaa! Koska eihän voi laittaa ruokaa ilman viiniä. Täysin, mun suosikki, viiniä. Villeen mä tutustuin Heimon kautta jo 3 vuotta sitten. Ville on semmoinen monitoimimies ja mielipidevaikuttaja. Moikka! Moi! Eevaan on tutustunut aikoinaan blogin kautta ja häntä ja mua yhdistää elämästä nauttiminen ja hyvä ruoka. Joonas on mun avomies, mun sielunkumppani ja Adidas Heimon coach. Tiia on yksi upeimmista ja valoisimmista naisista, ketä mä oon koskaan tavannut. Okei, hei, oli kiva lenkki. Kiitos seurasta. Tehdäänkö vähän mehua? Eli sinne vaan. Okei, aloitetaan nyt vaikka päärynästä ja omenasta. Ja kokonaisina vaan pistät. Sinne vaan. Ja menos. Niin, mitkä oli semmoset niinku 3 basickiä? Joku makea juttu, vaikka just päärynä, omena, appelsiini. Sitten joku hapokas, vaikka just sitruuna tai lime. Ja sitten joku semmonen raikas, niin kuin vaikka tossa just toi kurkku. Niin sit tulee semmonen kiva tasapainoinen. Koska sit se on just ihana itse tehdyssä mehussa, että se ei ole niin liian makeeta. Näyttää Hei. terveelliseltä. Hyvälle lenkille. Hyvä lenkki. Kiitos lenkkiseuralle. Skål. Okei. On hyvä. Joo. Miksi mehua lenkin jälkeen, eikä smoothieta? No, minä uskon, että se mehu imeytyy paljon helpommin ja nopeammin. Ei tarvitse lähteä sinne ruoansulatuksen kanssa. Niin se menee verenkiertoon paljon nopeammin. Siinä on vaan, täytyy olla aina tarkkana, että jos niin ajattelee sitä määrällisesti tavallaan hedelmien määrää, niin se, että kuinka paljon sokeria siitä saa, että insuliinitasot ei saa nousta liikaa, koska muuten sitten tulee se romahdus sen jälkeen, että rupeaa väsyttää ihan älyttömästi. Et sen takia just niinku tällainen shotillinen on aika hyvä määrä silleen, että tätä enempää ei kannata ja mieluummin lisää sit vaikka vettä siihen ja laimentaa sitä. Niin ja sit kun käyttää vihanneksia, niin sit siitä ei tule niin sokerista, kun ei laita niin paljon hedelmää. Kurkku on aika hyvä lisä siihen, että jos sitä haluaa jatkaa sitä nestepuolta. Suklaajälkkäriä 5 minuutissa. Kuulostaako hyvältä? Kuulostaa täydelliseltä. 3 raaka-ainetta. Muut ei edes ehdi tulla saunasta pois. Ei ne ehikään. Siinä vaiheessa, kun me Ollaan ollaan niin valmiit. nopeet. Yes. Tää on maailman iisein. Tää on tämmönen kakkosen resepti. Eli 200 grammaa tummaa suklaata, 2 desikermaa ja 2 munaa. Otetaanko kisa? Okei, N, Y, T. Nyt. Monta meitä on? 5. Ai niin, paitsi että mä en ole jäämässä jälkkärille. Ai niin, sä lähet. Mun täytyy lähteä heimotapaamiseen. Hei Kippis, Kippis. oli kiva kun kävit. Oli ihana tulla. Kiitos. Tehdään itse tuorepastaa. Mä en ole tehnyt koskaan itse pastaa kotona ennen tätä konetta. Testasin kerran ja sen jälkeen me ollaan tehty mitä? 3-4 kertaa. Niin kuin viikon sisällä. Eli tässä on, siis tulee mitta mukana, jonka mukaan mitataan eka jauhat. Ne sinne sisään. Sitten siihen tulee kansi päälle. Täällä se kyselee, että monelleko tehdään. Sitten se rupeaa veivaamaan. Ja paras juttuhan on se, että se voi käyttää gluteenittomia jauhoja. Joo, superhelpon näköistä. Jauhot ei paljon maksa, kananmunat
voi ainakin niin kuin tietää, että saa luomua. Kyllä. Niin kuin tosta vaan. Näinpä. Ja siis tuore kamahan se on nyt. Hyvä hiilari. Niin. Milloin sä syöt pastaa, Joonas? Joka päivä. Lähestulkoon ihan rehellisestikin sanottuna, että juoksijat tarvii kumminkin sen ehkä, sanotaan mun kilometrejä semmoisen 60% päivittäistä ruokavaliosta hiilihydraatteja. Siinä saa ihan tosissaan tehdä töitä pastan kanssa ja vaaleanleivän kanssa. Kaikkea sitä kannata. Mutta se on hauska, että sä sanoit näin, mun koska kone nyt tuntuu, toimii niin. että vallitsee vähän sellainen hiilaripelko ja leipäviha ja mitä näitä nyt on. Että ei pastaa voi syödä, kun lihavaksi tulee. Ihmiset syö kuin juoksijat, mutta ei liiku juokse. Nimenomaan. Kyllä. Ja siis totta kai sitä täytyy suhteuttaa siihen kulutukseen. Eihän se niinku muuten tule ikinä toteutua, että se pysyisi kurissa se päivittäinen kalorimäärä. Mutta Se on kaikkea kohtuudella. just näin. Hei, kiitos Ville, että saatiin tulla teille. Hei, kiitos, että sä tulet meille kokkaamaan. Niin kiitos Tiia, kun tulit mukaan. Kiitos, kun sain. Kiitos Joonas. Kiitos. Syödäänkö? Syödään. On niin iso, Ville. Venytellään tästä. Ravintolapäivä. Musta se on huippujuttu. Tiedättekö miksi? Se yhdistää ihmisiä. Koska ruokahan ei ole vaan ruokaa, vaan se on yhteenvetävä voima. Ja tiedätkö, naapurit uskaltaa jutella toisilleen ja ehkä koputtaa ovea ja kysyy desilitraa sokeria tai mitä ikinä. Musta tuntuu, että me ollaan menossa jotenkin hirveän hyvään suuntaan. Yksi menisin sanoa, että musta se on muuttunut Joo. tosi paljon. Että on mä aina kulttuuria. silloin tällöin muutaman vuoden asun tuossa ulkomailla ja aina kun tulee takaisin, niin tuntuu, että suomalainen ruokakulttuuri on ottanut harppauksia eteenpäin. Niin, ja on kiva, että voidaan syödä kotona. Meillä alkaa olla siis melkein yhtä paljon, että jos ollaan ravintolassa, niin yhtä paljon ollaan jonkun kotona. Kaikki tuo vähän jotain. Joku tuo viiniä, joku tuo leivää ja joku tekee jälkkärin. Ja se on tosi kivaa. Se on myös niin kuin edullisempi tapa. Niin. Ja jotenkin onhan se rennompi. Sitten kuitenkin. On. Ravintolalla. Mun mielestä niin muutenkin elämästä pitää nauttia. Mä oon joskus käynyt keskustelua tämmöisten ihmisten kanssa, jotka on sitä mieltä, että ruoan pitää olla puhdasta ja kaikkea tällaista, voisiko sanoa, ei ehkä väärä termi tätä superfoodia käyttää ja syyllistää heitä, vaan siis ihmiset, jotka on hyvin tarkkoja siitä, mitä syö. Ja se on just tämmöistä niin kuin lähes mautonta ruokaa. Ja siis en mä halua elää 100-vuotiaaksi, jos mun pitää kärsiä ne Samat sanat, joo. Niin, jos ajattelee silleen niinku tavallaan juoksua ja sitä, etteikö niinku pystyisi tavallaan syömään hyvin ja juomaan hyvin siinä samalla. Niin kauan kuin ei olla huipulla, niin en mä näe mitään ongelmaa siinä. Tavallaan se on henkisestikin aika tärkeä tavallaan antaa itsellensä vapauksia sen ruokailusuhteen. Nimenomaan pitää nauttia, että jos on kurittanut itteensä juoksijasta riippuen vaikka niin kuin 3-5 tuntia, sä voit ihan hyvin syödä sit sen vastaavan. Hyvittää itselle sen 3-5 tuntia. Minusta tästä on hyvä esimerkki se, että missä te olitte viime syksynä Amsterdamissa juoksemassa, niin monta kuukautta aikaisemmin sä varasit hyvästä ravintolasta siksi illaksi pöydän teille. Se oli jo aika monta kuukautta. Tullaanko takaisin tähän taas kohtuudella? Oot sä juoksija tai et ole juoksija, niin mun mielestä silti voi syödä hyvin ja herkutella välillä, kunhan se on niinku kohtuudella. Ja se on ehkä ainoa mitä filosofia, jos mulla kysytään, mikä on mun ruokafilosofia. Mulla ei oikeastaan ole mitään muuta vastausta siihen kuin että kohtuutta. Kaikkea saa mielestä syödä ja juoda, kunhan sen pitää jotenkin aisoissa. Ehkä se on just tää niinku kohtuuden ja nautinnon yhdistäminen, että ehkä tää on taas tää, että miehen putkiaivot on vähän semmoinen, että ajattelu loppuu, kun nauttii siitä syömisestä ja keskittyy vaan siihen, että hei, tää on tosi hyvää, mä nautin tästä, mulla on hyvää viiniä ja... Hyvä seuraa. Niin. Yhdessä syömiselle. No niin, hei. Ehdottomasti. Meidän kotiravintoloille. Hanna, kerro, mitä sun lähitulevaisuuteen kuuluu juoksun lisäksi? No nyt me tehdään 2 kirjaa, jotka on molemmat nyt, mulla on 2 kuvausviikon välissä itse asiassa just nyt parhaillamme.
400G, jauhelihakirja on just kuvattu. Ensi viikolla alkaa Safkas Kidel kirjan kuvaukset. Molemmat tulee elokuussa ulos ja sitä nyt tehdään. Itse kustannetaan. Sellaista superjännää. Tosi iso projekti, isompi kakku, mitä mä oon ikinä haukannut, mutta kyllä mä luulen, että kaikki menee tosi hyvin. Tuntuu, että nyt on se hetki, että tämä pitää tehdä. Ensi kerralla Ville ja Tiia, tuutte meille syömään. Kuulostaa hyvältä. Laitetaanko heti kalenteriin? Laitetaan vaan. Onko tää näitä lupauksia? Onko huomiselle suunnitelma? Joo, hei kiitos. Toi on hyvä lupaus sitten. Pidetään tää. Joo, Ehdottomasti. mahtavaa. Hei, kiitos, ihana ilta. Kiitos Ilta ja koko päivästä. Joo.